Niin kello 2 yöllä. Nimipäivän leilat, olkoon onneksenne. Tänne ystävänne, tulleet on luoksenne. Ja me toivomme kaikki, olkoon onneksenne. Onnea! Kylmää, tai sanotaan viileähköä herätystä, niin ollaan siinä Unikeon tullessa ihan hipi hiljaa, niin herätys tapahtuu oikealla tavalla. Sitten jos mä saan pyytää, arvon ihmiset, niin pidetään tämä hiekkakenttä tässä avoimena, että auto saadaan tänne mahdollisimman lähelle. Täältä tulee aivan uppiunessa Edman Unikeko 2015. Hän on aivan unessa. Hän olen yrittänyt herättää häntä monta kertaa. Hän silti nukkuu ja nukkuu ja luulee nukkuvansa varmaan vielä kotona. Mutta tuolla pikaa saamme se, kuka hän tänä vuonna on 2015 Edman Unikeko. Näin sitten Bedfordin moottori sammui ja katsotaanpa kuinka meidin käy. Tässähän on aina joka vuosi jännittävä se, että kellä ensin menee selkä tuolla lavalla. Muistakaa taas joka vuotinen oikea nostoasento. Unikeko saattaa olla myös painava. Ja nyt pikkuhiljaa tässä Unikeko ilmaa kohti. Viileähköä, kesän viilentämää Kymijoen sinänsä puhdasta, että... Huomenta! Olipas hiileää vesi. Ilmakas olikin niin painava. Mutta paljon lämpimämpi kuin kukkujen mantokohta. Vesi. Olin uimassa 2 viikkoa sitten. Niissä lukee Mantekoskella. Joo. Älä mä lehtele. Vantojärvellä korjaa. Jari, otappas vielä lenkki siellä. Oho. Oli kuoppanen ja lämmin kyyti. Kiitoksia kuljettajalle. Vitsi, onnea. Kiitoksia. Aluksi tervetuloa tänne lauteelle vuoden 2014 Unikeko. Ja taputus tän myötä. Viimeiset taputukset vanhalle Unikeolle. Mites Unikeko vuosi on mennyt?
Kiitos kysymästä. Itse asiassa, kun tuossa lomalla olin, niin nukutti oikein hyvin. Onko titteli rasittava? Ei ole. Mä oon ottanut tämän itse asiassa suurena kunniana ja äärimmäisen mukavana tehtävänä. Oikea asenne. Oletko ulkopuolella Heinola kertonut, että olet unikko? Kyllä, ja se on itse asiassa tiedettykin. Ja nyt tervetuloa taputuksen kerran tänne sinäisen ympäristön vuoden 2015 unikotoneen Jari Niemi. Ja Jussi tukee nyt sitten Jarille Unikon loppuvarusteet. Ja näin uusi unikko Jari Niemi. Vuoden unikkona on kaikessa komeudessaan edessämme. No, nyt on komea. Ai jaa. Ketjut kaulaan vielä. Onko edellisellä unikolla jotain kannustuslausetta? Mä, niin kuin sanoin, niin otin tämän suurena kunniana ja toivon että myöskin uusi unikko tämän näin näkee ja tarvitaan näkyvyyttä, mutta sitä pilkettä silmäkulmaa. Oli aivan hienot tervehdykset ja kannustuslauseet. Oikean virkahatun, eli jossa lukee Heinola. Joten ole hyvä. Ja kiitos ja oikein paljon onnea. Ja nyt sitten unilukkarevi tehtävien loman jälkeen. Sopii. Kiitos. Olkoon Jari Niemi tästä unikekovalinnasta. Miltä se tuntuu, on tietysti aina tyypillinen ensimmäinen kysymys. Kiitos, olen kovasti otettu tästä ja pidän tätä huomioistusta ihan kivana mielenpainuvana asiana. Kiitoksia. Asut tuollassa virran toisella puolella, joten veden äskeinen lämpötila oli tuttu. Käytkö useinkin uimassa? Aika monta kertaa tulee käyty, mutta tällä kohdalla on jostain syystä kerrottu vähentynyt edellisen vuosien verrattuna. On vesi sen verran kylmempää tuossa virralla. Eli tikka kisa välittömästi tämän valokuvauksen jälkeen. Ja Manulla olisi voinut hatu hakea tuolta, mutta joo, matu. Vähätalolainelle kävi uimahallin 10-vuotisjuhlissa. Jyränkökuoro lauloi vedestä ja Maija säesti pianolla uima-altaan reunalla Heinolan uimahallissa. Ja yleisö kun taputti, niin minä menin ottaa Maijaa kädestä kiinni ja nykäsin hänet veteen. Ja hänellä oli semmoinen kellohame ja kun se levisi sinne uima-altaalle, niin aplodit oli melkoiset. Mulle ei käynyt sillä tavalla tänään. Oi. Vaan nähdä, kuinka käy.
Oho! Tuuli vielä ei ole oikealle, oikealle. Huomenta!